Tervetuloa takaisin. Illan upeat pariskunnat ovat saaneet hyvän vauhdin päälle, mutta nyt lisätään kierroksia. Kutsutaan molemmat parit takaisin lavalle. Tervetuloa Pepe ja Pauliina sekä Satu ja Reidar. No niin. No niin. Onkohan tää nyt ihan oikein päin tässä? Ei se vielä ole. Piirtelet siihen päälle. Niin. Tässä seuraavassa vaiheessa teidän siis täytyy arvioida, mitä mieltä meidän studioyleisömme on ollut heille esitetyistä kysymyksistä. Ja teidän tulee kirjoittaa tämä vastaus, joka on siis prosenttiluku, näihin tauluihin tahoillanne. Ja saatte tietysti käydä sitä luonnollista keskustelua ja konsultoida toisianne. Ja sitten kun me pyydämme, tai kun olette valmiita, niin näytätte sitten tämän luvun meille kaikille. Ensimmäinen kysymys kuuluu näin. Televisio on haitaksi parisuhteelle, on väite. Niin kuinka monta prosenttia meidän studioyleisöstämme on sitä mieltä, että näin on? Eli tämä runsas satepäinen yleisö täällä, niin kuinka monta heistä on sitä mieltä, että televisio on haitaksi parisuhteelle? Ja prosenttilukua siis kaipaamme. Teillä se varmasti on haitaksi, kun käyt siellä työssä. Niin, mutta ei mun vaimo mun ohjelmaa katso, että... Ei varmasti katso. Paasosen Heikistä. Just. Ollaanko valmiita? Joo. Jep. Siellä ja... Joo, kun Satu saa ton kukkasen valmiiksi, noin. Ja sitten... Vaikka tästä puolelta, Pepe ja Pauliina, näyttäkää te ensiksi. Okei. 30%. Wilberit arvioi näin. Mitäs siellä puolipöytää? 72. Oho! Oho. Nauraa räkästä tuolla, että menittepä vikaa. Hei, kyllä he sai pisteen. Ai Joo. Nimittäin oikea prosenttilukema on 15% meidän studioyleisöstä. Sanoitko? Joo, Pepe joutui tekemään kompromissin. Kuinka monta prosenttia yleisöstämme on sitä mieltä, että puolisoilla tulee olla toistensa kuvat lompakoissaan? Jos pannaan se taas, pannaan nyt se puoliksi, kato, niin se olisi niinku... No niin, ja onko siellä vastaukset valmiina? Ja hyvä, tussi on pöydällä, eli tällä kertaa sitten Satu ja Reidar on teidän vuoronne läväyttää numerot ruutuun. 12%. Ja sydän tällä kertaa. Tai sit se on B-kirjaa, mä en ole ihan varma. Se on sydän, kun sitä vähän kallistelee. Olkaa hyvä. Tässä lukee ilmeisesti 40, mutta mä en ole ihan varma, mikä tää ensimmäinen numero on. Oishan se kiva, olisi varmaan 40, mä sanoin 80%, että pitäisi olla kuva. No pitäisi, mun mielestä Niin, pitää olla. pitäisi olla, mutta sitten Pepe halusi puolittaa. No yleisömme mielestä. Siis 20% mielestä yleisöstä. Siis 20% on sitä mieltä. Eli tämä tarkoittaa, että Reidar ja Satu ovat lähempänä. Mitä sä sanoit? Mä sanoin 10. Joo, nyt sitten tulee kolmas kysymys. Kuinka monta prosenttia meidän yleisöstä on sitä mieltä, että suhde toimii paremmin, jos mies on vanhempi? Noin. Tähän siis prosenttivastaus. Näin, onko se nyt valmis? On. Kysytään ekaksi Pepeltä ja Pauliinalta, kun he olivat aikaisemmin valmiita. Jep. Kynä pois. Kynä pois. Tai sut kynitään. 85%. Saanko tämä jo näyttää? Saa. 60. Se on sillä lailla, että Satu ja Reidar 1 piste tulee teille. Nimittäin meidän yleisömme mielestä vain 25% on sitä mieltä, että suhde toimii paremmin, jos mies on vanhempi. Joo, varmaankin. Mahtavaa, kiitos vastauksista ja tämän osion voittivat Satu ja Reidar pistein 2-1. Hyvä. Satu ja Reidar voivat mennä nyt hetkeksi odottamaan vuoroon tuonne taka-alalle. Ja Pepe ja Pauliina jatkavat seuraavassa osiossa.
Tähän mennessä ohjelmassa on vasta saatu köydet irti ja päästy rantamatalikosta liikkeelle, mutta nyt on aika purjehtia entistä syvemmälle parisuhteen alkoissa. Ai, olipa hienosti Eikö se sanottu. ollut hieno juonta? Olemme saaneet tietoamme muutaman mehukkaan asian illan pareista ja tiedämme suurin piirtein, mitä he toisistaan tietävät. Nyt selvitämme, mitä he toisistaan ajattelevat. No niin, Pepen ja Pauliinan välissä on siis seinä, eivätkä he näe toisiaan. Ja molemmilla on käsissään mailat, jotka edustavat miestä ja naista. Kysymme nyt 6 kysymystä, joihin heidän tulee vastata nostamalla maila pystyyn. Ja saadakseen pisteen molemmilla on oltava samanvärinen maila kädessään. Ja sininen olet sinä ja punainen on vaimosi. No niin, olette valmiit. Ensimmäinen kysymys kuuluu näin. Kummalle kodin siisteys on tärkeämpää? He jäi odottaa vaihtoehtoja. Ei tule. Hyvä. Hieno alku. Kumpi muistelee menneitä enemmän? Ai. Kumpi on enemmän huolissaan rahasta? Kummalle vapaa-aika on tärkeämpää? Kumpi yleensä aloittaa riidan? No nyt tulee viimeinen kysymys. Kumpi seuraa enemmän politiikkaa? Hyvä. Jättäkää vaan mailat sinne koppeihin ja... Voitte tulla pois sieltä äänestyskopeista, Pepe ja Pauliina. Te olette tienanneet tästä osuudesta 4 pistettä! Ja nyt vuoron saavat ihanat Satu ja Reidar. Eka kysymys kuuluu näin. Kumpi sanoo useammin, rakastan sinua? Jompikumpi. Kumpi pitää valita. Reidar tiesi heti. Onko sillä jo? On. Herra Juon. Ai. Se oli molemmat. Mutta ei saanut valita molempia. Ei Satu. joka molemmat, mutta siinä se onkin. Mutta eikö siis oikeesti se on näin? Ihanaa. Niin, pitäisikö sun Reidar sanoa se nyt, niin mekin Satu, mä todistetaan. rakastan sinua. Mä rakastan sua. 5 kysymystä jäljellä, ei mitään hätää. Kumpi on kiireisempi? Aina menossa. Sitten tulee kysymys, joka on aika paha minun mielestä. Kysymys kuuluu näin. Kumpi on parempi näyttelijä? Oi, kulta. Se on vaikeeta. Niin. Näytteleminen on vaikeaa. Kumman oli vaikeampi olla rehellinen? Telepatia toimi. Kumpi on intohimoisempi? Tää pitäisi olla näin, mutta laitetaan näin. Mä arvasin, että tähän me tullaan. Sitten tulee kysymys. Kummalla on terveellisemmät elintavat? Ei siinä kyllä isoa eroa enää ole. Ei oo. Ei Mä arvasin kans taas, että... Niin sä arvesit, että mä teen. Oletteko te kasvissyöjiä molemmat? Ei No kumpikaan. ei. Riistaa menee välillä. Kalaa paljon. Joo. Niin. Viimeinen kysymys, olkaa tarkkana. Kumpi pelkää ikääntymistä enemmän? Hyvä, jättäkää vaan mailat sinne koppiin ja tulkaa ulos. Ai.
tiedättekö mitä? Te saitte myös 4 pistettä. Oli vähän homeisia teidän osalta, mutta kuitenkin. Ai. Katkon jälkeen selviää, kumpi pareista pääsee kilpailemaan 6 000 eurosta. Ja rahasumman voittanut pari voi lahjoittaa sen valitsemaansa hyväntekeväisyyskohteeseen. Ota varpaat niin, jos mukaan. Niin. Hiljaa! Nyt te... Nyt Tele-Finlandilta huippujutut syksyyn. Valitse sinulle sopiva puhepaketti ja saa 1000 tekstaria kuukaudessa kaupan päälle vuoden ajan. Tilaa helposti netistä. Tele.fi. 1000 suomalaista naista testasi Number 7 seerumia. Se toimii. Wow! Käytä seerumia Number 7 päivä- ja yövoiteen kanssa. Kokeile sinäkin. Puhtauden uusi, pitkään kestävä tuoksu. Multitaps-tuoteperhe antaa virtaa, voimaa ja vastustuskykyä ympäri vuoden. Virkeänä saat elämästä enemmän irti. Hae koko perheen Multitaps nyt apteekista. Saat isomman pakkauksen pienempään hintaan. Aurinkoenergiaa jokaiseen päivään. Muotinäytösten meikkitaiteilijoiden ei enää tarvitse turvautua tekoripsiin Max Factorin Fall Slash Effect ripsiväri. Max Factorin suurin ripsiväriharja. 2 kertaa runsaammat ripset ja katse, jollaista et uskonut saavasi. Ainutkertaista runsautta. Ole rohkea, ole kaunis. Fall Slash Effect ripsiväri. Max Factorilta. Mitähän ihmettä sitä tänään laittas? Monipuolista, herkullista, terveellistä pitäis. Niin ja helppoa. Kyllä se nyt todella jo kaipais vaihtelua. Niin kuin silloin kesällä maalla. Aitoja makuja sipuleista. Koteja tarjolla maan joka notkossa, Saarelmassa ja Niemessä. Kuten Hakaniemi, Kaisaniemi, Rovaniemi, Pelkosenniemi, Hiivaniemi, Tevaniemi, Kuusiniemi, Koivoniemi, Kariniemi, Puiraniemi, Mäntyniemi. Sieltä koti löytyy oikotie.fi. Hei äiti, alkaako se kohta? Alkaa. Olehan hiljaa nyt. Ei, täällä on ihan täyttä. Hei, en näe mitään. Anteeksi. Uusi Sun Clean Boost -konetiskitabletti puhdistaa likaa hankalastikin ulottuvilla olevista paikoista. Sun pesee astiat säihkyvän puhtaiksi. Sun, astioidesi suosittelema. Nyt on Viking Lotossa mahtava potti. Sisältää onnen numero-osuuden. Valtakunnassa kaikki hyvin. Jokaisella on oikeus huippunopeaan laajakaistaan, jossa on vapauslupaus. Saat laajakaistasopimuksen, jonka voit irtisanoa koska tahansa. Miljoonat naiset jakavat salaisuuden taistellessaan juonteita ja ryppiä vastaan. Salaisuus on Q10. Nivea on lisännyt ihon luonnollista Q10 koe-entsyymiä kosteusvoiteeseensa. Siksi se vähentää ja ehkäisee ryppiä tehokkaasti. Nivea Q10 Anti-Wrinkle. Nivea, 100 vuotta ihonhoidon puolesta. No niin, täällä on. Siis saat nyt 5 pannuja. No, tää oli tosi kiva kokemus. Kyllä mä oon ihan tyytyväinen. Kyllä tässä paljon oppi. Ne on niinku siemenen ollut. Ei tämä oo oliivi, tämä on peru. Se on peru. Ei tämä. Minä kuitenkin sain pieniä vinkkejä tuolta yleisöltä ja lopputulokseen on tyytyväinen. Sokkokokin uudet jaksot. Tiistaisin 8:00 Nelosella. Tarinaa. Tuuri. Uudet jaksot 19. lokakuuta alkaen Nelosella.
Arkisin 8:00 21. lokakuuta alkaen 4:lla. Tervetuloa takaisin. Pepe ja Pauliina sekä Satu ja Reidar ovat rohkeasti laittaneet itsensä peliin ja vastailleet mitä erilaisempiin kysymyksiin. Mielellämme voiton soisimme molemmille, mutta valitettavasti vain on toinen pari täällä se, joka voi voittaa. Joka tulee uunista ulos. Joka tulee uunista ulos, mutta Kaapista toinen pari, joka sitten ei tule vielä kaapista ulos, niin on myös henkisiä voittajia, koska se, että tulee tänne ja laittaa itsensä likoon, niin se on hienoa. Nyt kävi niin tänä iltana, että pistein 9-8 voiton veivät Reidar ja Satu. Paljon kiitoksia teille käynnistä. Saa tulla uudestaan myöskin teille, joo. Mielellään, kiitos kovasti. Kiitoksia. Oli hauska tavata. Oli todella. Vaihdetaan puhelinnumeroita sitten lämpöjen puolella. Ja hyviä tennisotteluita teille. Kiitoksia. Ja tää oli niin jännittävä, koska toi teidän voittonne tapahtui ihan tuossa viimeisellä ohjelmametrillä. Niin. Tapahtui tällainen. Mutta nyt siirrytään viimeiseen osioon. Eli nyt siis Satu, sinä meet vuorostas tuonne sukkulaan. Mä en pysty, kun mulla on paniikkihäiriö, okei. Älä vielä kuuntele säännöt. Joo. No. Se kapseli odottaa sua. Kysymyksiä tulee kaikkiaan 4. Joo. Ja jokainen kysymys on 1 000 euron arvoinen. Okei. Ja sitten tämä viimeinen 4. kysymys voi tuplata kaiken siihen mennessä ansaitun. Mutta jos käy niin, että ei ole euroakaan koossa, kun tullaan 4. kysymykseen, niin 4. kysymys on 1 000 euron arvoinen. Ei, mutta mikä se on hyväntekeväisyyskohteinen, mihin tämä mahdollinen potti sitten laitetaan? No me ollaan valittu tämmöinen kuin Luonnonperintösäätiö, joka on tämmöinen järjestö, joka suojelee suomalaisia viimeisiä aarniometsiä, vanhoja metsiä. Mutta tästä lisää Luontoillassa, jatketaan tätä parisuuden visailua. Okei, nimittäin on aika siirtyä katsomaan, kuinka ikimetsien käy. Te voitte osaltanne vaikuttaa, että käy vähän paremmin, kun alkaa viimeinen osio. Joten oletko valmis, Satu, ja siirryt sukkulaan. Äkkiä nää päähän, et mä en näe, kun toi sulkeutuu. Ei enää mitään. Musiikkia kuuluu. Reidar. Niin. Nyt aloitetaan. Oletko valmis? On isot rahat kyseessä. Tämän valmiimmaksi ei voi varmaan tulla. Hienoa. Mihin Satu sinussa hullaantui? Ja tulee vaihtoehtoja. Huumorin tajuusi, rauhallisuuteesi, johonkin muuhun. Ja tämä on 1 000 euron arvoinen kysymys. Näistä mä valitsen nyt sitten sen huumorin tajun. Seuraava kysymys. Missä kotinne huoneesta Satu parhaiten viihtyy? Kylpyhuoneessa. Tai ei, makuuhuoneessa. Makuuhuoneessa. Se vastaus pidetään. Pidetään. Kenet seuraavista fiktiohahmoista Satu ottaisi seurakseen autiolle saarelle? Uuno Turhapuro, Pekko Aikamiespoika, Niskavuoren Aarne. Uunon kanssa hän ei tulisi toimeen yhtään. Aikamiespojan. Harva meistä. Kuka sitäkään jaksaisi oikeasti kuunnella. Niskavuoren Aarnen, mä veikkaan. Puhuisivat aarniometsistä siellä autiolla saarella. Luulepas puhuisivat siitä, että miten se hulluus on miehissä ja se viisaus vanhoissa naisissa. Seuraava kysymys on kysymys, joka sitten kun Satu tulee tuolta kopista pois ja vastaa tähän, niin voi tuplata näiden aikaisempien kysymyksien voittosumman. Minä vuonna kirjoitit ylioppilaaksi? 85. Hienoa, kiitoksia. Kysytään sitäkin Sadulta. Niin. Rakkaani, miten meillä menee? Ja nyt ei minkäänlaisia vihjeitä, taas selät ei vastakkain. Joo. Ei mitään. Anteeksi, ollaanko me näin päin? Voitte olla niillä aikaisemmilla paikoilla. Mutta tärkeää on, että ette taas mitenkään yritä vaikuttaa toistenne vastauksiin. Tai siis tässä tapauksessa Sadun vastauksiin. No niin, Satu. No.
Mihin Reidarissa hullaannuit? Hänen huumorintajuunsa, hänen rauhallisuuteensa vai johonkin muuhun? Huumorintaju. Tai joo. 1 000 euroa. Mahtavaa! 1000 euroa on koossa jo. Okei, joo. Loistava alku. Seuraava kysymys kuuluu näin. Missä kotinne huoneessa viihdyt parhaiten? No niin, tässä on 2 asiaa. Ensin kun mä tulin, niin tietysti kun siinä on se takka, niin siellä mä oon niinku kotona. Mutta meidän kaunein huone on meidän makuuhuone. 2 tonni. Oikein. Loistavaa. Nyt alkaa muakin jännittää. Eiks oo? Tässä on ihan voittajien elkeitä. Heissä nähtävissä. Sitten. Kenet sinulle hyvin tutuista fiktiohahmoista ottaisit seuraksesi autiolle saarelle? Uuno Turhapuron, Pekko Aikamiespojan vai Niskavuoren Aarnen? No Reidar... 3000 euroa. Tietysti Aarnen ehkä, koska no Uunon kanssa on oltu jo Espanjassa ja Pekon kanssa on painettu pitkin peltoja, mutta ei se nyt Uunoa herranjestas. Kyllä se on minusta kyllä minä siis että mitä Reidar ajattelet, kenen kanssa mä lähtisin? Niin. Aarnen kanssa. Hei! 3 tonnia! Oi, nyt on jännittävää. Satu, tämä seuraava kysymys, 4. ja viimeinen kysymys. Tämä voi siis tuplata tähän asti sen voittosumman, eli 3 tonnista voi tulla 6 tonnia, joka on siis se maksimisumma, jonka voitte sitten lahjoittaa Aarnion metsien hyväksi. Ja tähän kysymykseen kannattaa ottaa aikaa. Mikäli ei ole ihan varma vastauksesta, kannattaa miettiä huolella. Kannattaa käydä kaiken maailman muistisolukoita läpi. Miettiä, että onko jotain pieniä vihjeitä tullut teidän yhteisen elonne aikana. Kysymys kuuluu näin. Minä vuonna Reidar kirjoitti ylioppilaaksi? Vaihtoehto. Ei ole vaihtoehtoja. Se on tiedettävä nyt. Hetkinen. Ihan rauhassa voit miettiä. Siis, pitääkö mun ruveta laskea? No niin. Reidar, älä anna mitään vihjeitä. Mitä? Ota varpaat niin, jos mukaan. Niin. Hiljaa! Nyt te... Vastauksen on tultava nyt. Ja se on, Reidar kirjoitti ylioppilaaksi vuonna... 81. Se on väärä vastaus. Niin, se on 82. 85. Mitä? Ai niin silloin kun mä pääsin valmistuin. Joo, hei, kunta. Hei, ei se mitään. Ei se mitään. Älkää masentuko, 3000 euroa on silti koossa. Mitä mä niinku ajattelen? Te ette lähde kotiin tyhjiin taskuihin. 3 tonnia, se on hieno summa. No, sillä saa tämän kokoisen alueen ikimetsää jostain. Mut sekin on enemmän kuin ei mitään. Se on todella. Me olemme kaikki vastuussa pienistä hetkistä ja pienistä asioista. Ja tämä ohjelma ja tämä ilta ei ollut pieni hetki, se oli hieno ja iso hetki. Kiitos kun tulitte mukaan. Ja näihin tunnelmiin päätetään tämä parisuhdehupailu. Ja kiitokset vielä illan upeille vieraille hauskasta illasta. Kiitos myös teille siellä seurasta. Ensi viikolla jatketaan uusien pariskuntien kanssa ja luvassa on mielenkiintoisia hetkiä. Syksy tulee ja illat pimenevät. Muistakaa pitää rakkaistanne huolta. Moi moi! Kiitos teille. Mahtavat kilpailut. Aivan mahtavat. Sinä vain yksin pystyt mulle voimaa antamaan. Sinä vain